Nythän on vielä aikamoinen tuollainen niin kuin kuilu yritysten ja tutkijoiden välillä. Se varmaan johtuu siitä, ettei jutella. Tutkijat ei kerro jostain tutkimustuloksista, joita voisi ehkä vaikka kaupallisesti hyödyntää, tai johon ne voisi saada yritysten resursseilla sitten paljon enemmän niin kuin poveria taakse ja sitten nopeammin hyviä tuloksia. Mun mielestä nyt aluksikin kannattaisi varmaan tutkia, niin lopettaa se sellainen niin kuin yritysmaailman demonisointi. Että yritys on kuitenkin vaan väline, jolla pyritään saamaan aikaan joku lopputulos. Ja jos siihen tarvitaan firma jonkun asian niin kuin toteuttamiseen, niin sitten se kannattaa perustaa. Mutta siihen ei tarvitse kuitenkaan sitten ripustautua. Se ei tarvitse olla mikään stressipallo jalassa, josta ei pääse elinaikanaan eroon, vaan se voi olla vain hetkellinen niin kuin väline, jota käytetään siihen jonkun tietyn tavoitteen saavuttamiseen. Firmojen pitäisi kertoa siitä, että mitä ne ei osaa ja mihin ne tarvisi apua, ja sitten taas tutkijoiden pitäisi kertoa siitä, että mitä ne tietää. Ne pitäisi kertoa niistä löydöksistä.